Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on taas, kun kevät tulee, niin alkaa tämä koirankakka juttu taas tulla, joka on aika vakava. Eli monet koiranomistajat ovat tunnollisia, ottavat koirankakat talteen. Pissuja nyt on vaikeampi ottaa talteen, mutta koirankakat talteen ja hoitavat ne asianmukaisesti sellaisiin jäteastioon muille, jossa ne sitten päätyy pois. Periaatteessa luonnossa hajoavia tämmöisiä pusseja, biopusseja on, mutta sitten kun ne hajoaa, niin ne kakathan jää siihen. Kysymys on siitä, että koirilla on erilaisia bakteerikantoja, erilaisia tauteja. Jos toiset koirat niitä haistelee, niin ne voivat saada niistä sairauksia. Sama koskee pieniä lapsia tai muita, jotka saattavat tämmöisiä koirankakkoja käsitellä. Ja sitten vielä kolmanneksi, eihän se mukava ole semmoisia koirankakkoja valtavasti nähdä ympäri luontoa. Se on niin kuin luontainen ihmisen reaktio, että kakka ei kauheasti innosta, vaan tulee hyvin epämiellyttävä olo. Ja tämä antaa niin kuin vastuukysymyksen koiran omistajille, että he mahdollisimman hyvin huolehtisivat siitä, että ne kakat eivät jäisi sinne luontoon, vaan että ne sitten tulisi poimittua pois. Tietysti on tämmöisiä luontoreittejä näin poispäin. Voisi ajatella, että ne kakat toimii vain siellä lannoitteena tai muuta. Mutta sellaisetkin luontoreitit, missä toiset ihmiset kulkee, niin ei se nyt kiva ole, jos siellä koiran kakkoja 10 metrin välein kohtaa. Eli kyllä se kuuluu siihen lemmikistäkin välittämiseen ja toisten ihmisten kunnioittamiseen. Eli kakat pois sieltä luonnosta ja joka paikasta. Ja koirahan on täysin viaton, siis koiran täytyy niin kuin ihmisenkin ulostaa ja hoitaa hommat. Ja se, että siitä tulee ongelma, niin se johtunee siitä, että ihmiset ovat riittävän välinpitämättömiä. Joka tapauksessa, jos ystävä hyvä, haluat minun kanssa näitä miettiä, niin tilaa kanava, ei maksa mitään. Jos ystävä haluat ja tykkää, niin peukuta. Minä peukutan teille. Tykkääminen, tilaaminen, peukuttaminen. Sen tärkein asia on, että tämäkin video leviää ja koiran omistajat ja muut kiinnittävät huomiota näihin koiran kakka-ongelmaan. Kakat pois poluilta ja varsinkin kaikilta paikoilta, mihinkä ne eivät tosiaan kuulu. Kiitos teille. Jatketaan. Hei hei.